Ja nyt Suomeen. Talousvaikuttaja Björn Wahlroosin mielestä Nokian matkapuhelinten myynti Microsoftille on ymmärrettävä ja looginen teko. Tampereella puhuneen Wahlroosin mukaan Suomen tulevaisuus ei ole pitkään aikaan ollut enää Nokian kännyköistä kiinni. Wahlroosin mielestä yhä pätee vanha viisaus, ettei Suomessa kannata tehdä hevosia pienempiä laitteita. Kaksisalillista, uteliaita kuuntelijoita ja talouden kasvun välttämättömyyttä saarnaava talousguru Björn Wahlroos. Siinä tarjontaa tänään Tampereen yliopiston johtajuussymposiumissa. Nokiankin myyminen tuli esiin värikkäin sanakääntein. Meidän on pakko ymmärtää, että tämän vanhan Nokia-kakun uudelleen ja uudelleen jakaminen ei vie Suomea yhtään minnekään. Meidän on pakko perustaa leipomo. Wahlroos ei paljon kännyköiden päälle perustanut. No, olemme jo melkein 10 vuotta saanut tottua siihen, että kännyköissä ei enää ole Suomen tulevaisuutta. Viimeiset 5 vuotta se on mun mielestä ollut aika itsestäänselvää. Hyvä ystäväni Tauno Matomäki, hän aina sanoi, että suomalaisten ei kannata panostaa hevosta pienempiin niin kuin tavaroihin. Ja jos olisi vitsikäs nyt, niin sanoisi, että ehkä Tauno sittenkin oli oikeassa. Wahlroos piti Nokia-kauppaa oikeana. Se ei ollut yllättävä veto, se oli mielestäni hyvin looginen ja todennäköisesti oikea veto. Hallituksen viimeaikaisiin toimiin talouden elvyttämiseksi Wahlroos ei ollut aivan tyytyväinen. Siltä osin, kun me nyt katsotaan sitä, mitä hallitus sanokamme viime keväästä lähtien on tehnyt, yhteisöveron alennus ja nyt tämä rakennemuutospaketti, siinä on paljon oikeita elementtejä. Se on vain se, että Suomi on vajonnut syvempään kuoppaan, kun varsinkin hallitusohjelmaa kirjoittaessa ymmärrettiin. Ja se tarkoittaa sitä, että niiden toimenpiteiden, jotka tänään nostavat sieltä kuopasta, niiden täytyy olla aika massiivisia ja sitä nämä hallituksen toimenpiteet eivät vielä ole. Oliko oikein ottaa lisää lainaa? Minun mielestä oikeastaan ei. Minä näkisin mieluummin kyllä sen pysyvän ratkaisun, että sopeutetaan sitä menobudjettia, kun että otetaan lisää lainaa. Wahlroos näkee Suomen tuhonneen kilpailukykynsä, joten tulevaisuus on synkkä. Kello on itse asiassa 5 vajaa keskiyön. Björn Wahlroos, miten vakava Suomen taloudellinen tilanne tällä hetkellä on? Kyllä se mun mielestä hyvin vakava on. Itse asiassa olen jossain verrannut sitä vuoteen 1991, jolloin Esko Ahon hallitus tuli valtaan ja jonka jälkeen aikamoinen rupeama tuli sen eteen. On niitä, jotka sanoo, että ei tämä nyt ihan yhtä paha ole. Mä kuulun niitä, jotka sanoo, että tämä on ehkä vakavampi kuin vuonna 1991. Toki silloin meillä oli edessä pankkikriisi ja suuria ongelmia, jotka siltä alueelta tuli, joka ei nyt ole edessämme. Mutta jos sitten katsotaan, minkälainen meidän kustannuskilpailukykykriisi tällä hetkellä on, mitä se on merkinnyt investoinneille ja mitä kaikki tämä tarkoittaa meidän niin kuin tulevaisuuden näkymille vientipuolella ja kasvussa, ne itsestään on syvempi. Tämä voi vielä lisätä sen, että keskeinen ulospääsy tuosta 90-luvun kriisinässä tapahtui sitä kautta, että meillä oli oma valuutta, joka 2 otteeseen tippui 20% yhteensä. Ja sen seurauksena päästiin takaisin niin kuin kilpailukykyisen suomalaisen työn hintaan. Sitä mekanismia ei enää ole. Meidän pitäisi tehdä tämä sopeutus jollain muulla mekanismilla tänään. Ja se tulee olemaan erinomaisen paljon vaikeampaa kuin mitä se oli 90-luvulla. Selvitäänkö me tästä? Kyllä suomalaiset aina on selvinnyt kaikesta. Mutta jos mä sanon, että tämä on vaikeampi kuin 90-luvun kriisi selvittää, niin se tietenkin myös tarkoittaa sitä, että se työpanos, joka edellytetään seuraavalta hallitukselta, joka tämän Esko Ahon verrattavissa olevan niin kuin työrupeaman ottaa kantaakseen, se on aikamoinen. Tässä täytyy tehdä todella paljon ennen kuin me päästään takaisin siihen, että teollisuutemme investoi ja vietimme vetää. Yrityshistorian professori Markku Kuisma kysyi tuossa taannoin, että Venäjään viitaten, oletteko te Suomen pikku oligarkki? No, mulla on vähän vaikea sitä ymmärtää, en mä ainakaan sellaiseksi koe itseäni. Hän viittasi siihen, että valtion omaisuutta uudelleen järjestelemällä niin olette luoneet rikkautenne. No, sinähän olet itse kirjoittanut minusta kirjan ja sä kai jopa sen perusteella voit itse todeta, että se ei pidä paikkaansa. Osinhan näin tapahtui tietenkin, kun vanhan Postipankin omaisuutta järjesteltiin ja te investointipankkiirina sitten vaihdoitte oman yrityksenne tämän entisen Postipankin osakkeisiin.
No siinä kyllä suurin voittaja on Suomen valtio, joka on verrattomasti minua suurempi osakkeenomistaja. Minä en ole käteisellä ostanut mitään valtiolta, vaan itse asiassa ottanut hoitaakseni aika huonosti hoidetun valtion pankin, ja tulokset ei ollut ihan huonoja. Markku Kuisma tässä omassa kommentissaan taannoin kysyi myös ja väitti, että investointipankkiirit eivät luo mitään uutta. He vain kytkevät imupillinsä muiden leipomaan kakkuun. Tämä on oikeastaan lähellä tämän kirjan teemaa, koska tämä on tämmöinen tyypillinen niin kuin luterilainen käsitys maailmasta, luterilais-marksilainen ehkä, joka perustuu sille ajatukselle, että ellei niin kuin työhön liity hikeä, niin se ei ole minkään arvoista. Modernin maailma on osoittautunut, että tämä ei erityisen merkittävissä määrin enää pidä paikkaansa. Kaikkein tuottavin työ nykyään tehdään toisaalta informaatio- ja kommunikaatioteollisuuden puitteissa Microsoftissa muualla ja toisaalta finanssimarkkinoilla. Miten on sitten mahdollista, että rahaa luodaan rahasta? Tämä on vielä kiinnostavampi vanha tämmöinen luterilainen, niin kuin, ja vielä taaksepäin itse asiassa, niin kuin kirjassakin totean, niin vielä 1745 niin katolinen kirkko halusi kieltää rahan tekemisen rahasta. Islamilainen uskonto tekee sen vieläkin, ja ilmeisesti sinäkin. Rahasta sen verran vielä jatkaisin, että Nordean osingot tuovat teille tänäkin keväänä noin 20 miljoonaa euroa. Samaan aikaan Nordeassa jatkuu satojen miljoonien eurojen säästöohjelma. Miten tämä lisää teidän onnellisuuttanne verrattuna Nordean työntekijöiden onnellisuuteen? No ensinnäkin niin saan kyllä huomattavasti vähemmän osinkoja Nordeasta. Minä nuo mainitsemasi osingot saan Sammosta, ja tietenkin Sammon osingoista ehkä 40% on peräisin Nordeasta, joten aivan väärissä sinä et ole siinä. Nyt on vaan niin markkinataloudessa ja itse asiassa kaikissa järkevissä talousjärjestelmissä, että työtä pitää tehdä järkevästi ja tehokkaasti. Teknologinen kehitys merkitsee koko ajan sitä, että me teemme vähemmän fyysistä työtä, ja se merkitsee kaikilla aloilla, ei vain finanssimarkkinoilla, yhtä lailla tehdasteollisuudessa ja palvelualueilla, että työtä täytyy organisoida uudelleen. Jos jää siitä junasta pois, niin siinä ei ole edessä muuta kuin konkurssi. Jatkan kuitenkin tästä onnellisuudesta. Kuinka paljon, montako miljoonaa euroa teidän pitää ansaita, että olette merkittävästi onnellisempi kuin ennen näiden miljoonien ansaitsemista? No mä luulen, että minun kohdalla se ensimmäinen derivaatti, se kulmakerro on aika matala. Mä olen jo aika onnellinen ollut aika pitkään. Mä luulen, että tärkeämpää on kysyä, kuinka paljon aloittavan yrittäjän pitää ansaita tunteakseen onnelliseksi, itsensä onnelliseksi sellaisella tavalla, että hän jättää taakseen palkkatyön ja ottaa suuren riskin ja ryhtyy yrittäjäksi. Siinä sillä on suuri merkitys. Jos tavallaan näitä miljoonia on jo säästössä ja ansaittu, niin minkä takia esimerkiksi Nordeassa edelleen pitää puristaa sitruunoita, niin kuin Kari Stadik sanoo? No se on yritystoiminnan perusominaisuus. Jos me heittäydymme laiskoksi johdossa, niin siitä ei mitään hyvää työntekijöille seuraa. Itse asiassa kapitalismi on eräänlaista sitruunoiden puristamista. Se on järjestelmä, joka finanssimarkkinoiden ja osakkeenomistajien vaatimusten kautta johtaa siihen ja edellyttää sitä, että se mikä tehdään kunnolla. Tuossa kirjan julkistusinfossa kerroitte syitä sille, että olette muuttamassa tai muuttaneet kirjanne Ruotsiin. Tässä yksi peruste on verotus ja se, että oleskelette hyvin paljon Ruotsissa. Voiko tätä ajatella eräänlaisena henkilökohtaisena aggressiivisena verosuunnitteluna? Eihän se sitä ole. Päinvastoin mä sanoin, että itse asiassa verotus ei näyttele hirveän ratkaisevaa osaa tässä. Ja sanoin, että ellei Ranskassa olisi niin hassu verotus, niin olisin kirjoilla Ranskassa. Itse asiassa Ruotsissa on jonkin verran Ranskaa järkevämpi verotus, mutta suunnilleen samanlainen kuin Suomessa. Päätökseen muuttaa Ruotsiin vaikutti monta tekijät, jossa ehkä tärkein oli se, että pääosa mun työstäni on Ruotsissa. Sekä Nordea että IFin pääkonttorit on siellä. Pitkän päälle ainoa ero verotuksessa on pitkän päälle perintöverotus, mutta se ei ole ajankohtainen tällä hetkellä. Olette varmasti laskeneet, kuinka paljon te ja perheenne säästävät tässä perintöverotuksessa. Puhutaanko sadoista miljoonista euroista? No sinullahan itselläsi on minua tarkemmat tiedot minun varallisuudesta, niin sä voit aika tarkalleen itse sen laskea, mutta jotenkin mulla on vaikea laskea, niin kuin sanoisinko nyt Tuonelanjoen tuolle puolelle.